No niin, tämän pitäisi olla kiva kenttä. Jos se ei olekaan kiva kenttä. Täällä on tappaja-aita. Oi ei. Varokaa tämä on minulle. Tämä on minulle vanha tuttu. Sampsan palipainaja, niin Seppoa viedään heti. Eelt vie Seppoa vielä mihinkään. Seppon aika ei ole vielä. Kylläpä on. Ei ole. Ei. Vedetään Seppo takaisin laiva. Minä pelastan sinut, Seppo. Eläviä. Ei. Nyt irti muista. Heilutellaan vähän tätä häkkiä tässä. Nyt se irtosi. Nyt se meni pois. Saanko sitä laskettua? Oh, ui, ai! Saan lukua täällä rappusissa. Ah, hei! Minulla on oikeus kosketella Seppoa! Ja! Oi, helvetti! Seppo, tuli tänne! Nyt sinä saat kosketella sitä. Ui. Woo, let's dance! Hiuksista kiska. No niin! Oho! Ui! Ai! Se löi Seppoa hännällä. Tai pyrstöllä. No niin, Seppo, nyt sinusta tulee kalanruoka. Ai! Ui, Seppo. Nyt se vei Sepon käden. Täällä on aivan liikaa kaloja! Haikala! Ui! Seppo hukku. Jep! Piste minulle. Ei! Kuka sai turpiin? Panda. Minä sain kanveen. Panda karhu. Panda voi. Oo! Pandan takaraivo osui minulle. En muista enää. Äännetäänpäs tästä vivusta. Se häkki tuli takaisin. Saanko sen laskettuakin? Hei, nyt jotain rajaa siihen! Itel tipahit veteen. Mä oon saanut devil. Me haluun mennä tänne häkkiin turvaan teitä. Te ootte niin väkivaltaisia miehiä. Tätä heikkoa naista pelottaa teidän seura. Kääntäkää niitä vipuja, kautta mitä tapahtuu. Alapuolellani ui huikean iso kala. Minua pelottaa vähän. Minä jään tänne koppiin. Minä olen turvassa sinne. Täällä. Ette eikä ole. Säkki menee alas veteen. Oho. Kala syö siellä tuomarin kättä. Seppo vääntää siellä haiselässä. Ei. Ei. Ups. Nyt luiskatti. No niin, Seppo. Mitenkäs? Etkö saa mitenkäs naista, eiku? Alas täältä häkistä. Entähän me yritän keksiä, miten ne viput toimii. Sinun pitää tarrata siitä kepistä kiinni. Sille se toimii. Ui, kala yrittää tänne samaan häkkiin minun kanssa. Sillä on kohteena enemminkin Seppo. Seppoa viedään nyt siellä. Oi, nyt se vei kyllä. No niin. Tää oli vaan tämmönen kämppimisvoitto kyllä nyt selvästi. Ui, apua! No, mutta ei tästä aina lähtemään, niin. No niin, tää oli. Heippa. Hei hei. Hei hei.